Päivää. Kuka olet? Kuka olette? Jonne! Alex! Tunnetko näitä? Päivää, Matti Saine. Alex, oletko kunnossa? Oletko kunnossa? Päivää, Matti Saine on. Mitä kuuluu? Oh shit! God damn it. Joo, mitä Tommi? Mun täytyy kiittää sua. Se olit oikein hyvä. Nyt mä ainakin lupaan, että saat sun femma takas. No niin. Nyt asian varmuudella. Hei, missä virolais ilmuukaa? Tää? Viro! Hei! Hei, se, toi jätkä, mistä toi? Kyllä! Tää mulla on jotain parasta. Just sinun roolisi olisi tässä purkka. Pysy roolissa. Vai mitä? Tuo tuhkapeli. Saatana! Ihan snodivi. God damn it. Vähän tirrostuneet. God damn it! Mä tiedän, mä varmaan vaan laitan nää jonnekin Facebookiin. Se on kauppapäivä HPK tai